Nimeni on Sebastian Vidjeskog, yrittäjä ja yritysvalmentaja. Tulen esittämään teille laatimamme mallin, millä tavalla organisaatiot ja heidän työntekijät voivat menestyä muutoksessa. Mallin nimi on sisäisen yrittämisen malli. Tämä on sinulle, joka pohdit isojen organisaatioiden työntekijöiden kehittämistä ja työkulttuurin luomista, joka menestyy muutoksesta huolimatta ja jopa muutoksen turvin. Elämme aikaa, jolloin tietoa tuotetaan sama määrä joka kolmas minuutti, mitä vuoteen 2003 asti oltiin tuotettu yhteensä. Elämme digitaalisen vallankumouksen ja tietoyhteiskunnan aikaa. Työtapamme muuttuu, työtehtävämme muuttuu, työkalumme muuttuu, vapaa-aikamme muuttuu, kanssakäyminen muuttuu ja aikaamme voi kuvata yhdellä sanalla. Muutos. Jatkuva muutos luo epävarmuutta. Elämme epävarmassa maailmassa, missä tämän päivän ratkaisut eivät välttämättä toimi huomenna. Haastavaa on se, että ihminen muuttuu todella hitaasti. Muutos on usein kivulias ja stressaava prosessi. Kuitenkin voimme selviytyä ja jopa menestyä muutoksessa. Kysymys kuuluu, miten? Vastaus löytyy yrittämisestä. Yrittäjät ovat vuosisatojen aikana tottuneet epävarmuuteen ja muutokseen. Hyvät yrittäjät osaavat tehdä tuotteliasta työtä tietämättä tarkkaan, mikä toimii ja mikä ei. Tämän takia jokaisesta työntekijästä pitäisi tulla yrittäjä. Tarkemmin sanoen sisäinen yrittäjä. Eli organisaation sisällä toimiva työntekijä ajattelee ja toimii kuin yrittäjä. Mitä on olla sisäinen yrittäjä? Yrittäjyystaidot ovat kyky tuottaa arvoa toiselle epävarmassa ympäristössä. Se tarkoittaa, että työntekijä kykenee tekemään hyvää ja arvoa tuottavaa työtä, joka vastaa tämän päivän tarpeeseen, vaikka työ olisi tehtävä muutoksen paineen alla ja jatkuvassa epävarmuudessa. Meidän tehtävämme on auttaa työntekijöidenne yrittäjämäisten taitojen kehittämisessä. Olemme luoneet mallin, joka on kiteytys työstämme viimeisten 20 vuoden ajalta. Saanen esitellä sisäisen yrittämisen mallin. Malli koostuu 9 työkalusta, jotka käsittävät kaikki tarvittavat sisäisen yrittämisen osa-alueet. Jotta ihmiset muistaisivat nämä työkalut paremmin, olemme yksinkertaistaneet ne visuaaliseen muotoon. Kuviot tehostavat oppimista ja luovat vahvan muistijäljen sekä yhteisen kielen ja ymmärryksen tärkeimmistä työkaluista. Otetaanpa seuraavaksi arjen esimerkki. Mitä näet tässä? Luultavasti näet ympyrän. Entäs nyt? Luultavasti et näe ainoastaan 3 ympyrää, vaan näet mikkihiiren. Muistatko, kuka oli mikkihiiren tyttöystävä? Mikä oli lemmikkikoiran nimi? Kuka oli mikkihiiren paras kaveri, jonka kanssa hän seikkaili usein? Missä maassa mikkihiiri luotiin? Mikä oli yhtiö, joka loi mikkihiiren? Yksinkertainen kuvio voi siis symboloida laajan kattauksen tietoa, mitä meillä on. Tässä ne nyt siis ovat. 9 kuviota, jotka sisältävät 9 opetusta, työkalua tai teoriaa, siitä, miten voit toimia menestyksekkäästi muuttuvassa maailmassa sisäisenä yrittäjänä. Opetukset liittyvät seuraaviin aiheisiin. Innovaatio, organisointi, kommunikaatio, oppiminen, valmentaminen, työhyvinvointi, muutosjohtaminen, henkilöstöjohtaminen sekä tiimityö. Innovaatiotaidot eli tuplasalmiakki. Opetus auttaa jokaista työntekijää oma-aloitteisemmaksi työssään ja siten luoden enemmän arvoa omalle asiakkaalle. Asiakas voi olla kollega, pomo, alainen tai ihan vain organisaation ulkoinen asiakas, jota työntekijä palvelee omalla työllä. Organisointi, eli kuvio, jota voidaan kutsua ritiläksi, on työkalu oman tai tiimin työn organisoimiseen tilanteessa, missä suunnitelmat muuttuvat usein tai pitkän tähtäimen suunnitelmia ei voida tehdä. Kommunikaatiotaidot, eli tähtäinkuvio, on työkalu, jolla parannatte tiimien ja kokousten kommunikaation laatua ja tuottavuutta. Oppimisen johtaminen, eli oppimisen neliveto, on opitus siitä, millä tavoin voit kehittää itseäsi jatkuvasti ja systemaattisesti. Valmentamisen taitoja harjoitetaan oppimisympyrän avulla. Auta kollegaasi tai alaistasi oppimaan nopeammin.
Työssä jaksaminen, eli puoliympyrä on yksinkertainen, mutta tärkeä työkalu siihen, millä tavalla voimme tehdä tuotteliasta työtä pitkäjänteisesti ilman, että palamme loppuun. Muutosjohtaminen, eli kahdeksikko, helpottaa muutoksen läpiviemistä työyhteisössä. Henkilöstön johtaminen, eli neljä, on klassinen johtamisteoria, joka auttaa sinua hahmottamaan, mitä johtamistyylejä sinun tulisi käyttää eri johtamistilanteissa. Tiimityö, eli pyramidi, auttaa teitä saamaan parempia tuloksia tiimityön keinoin. Eli tässä ne ovat vielä. 9 työkalua muutoksessa menestymiseen. Miten toimimme valmennuksissamme? Valmennuksissamme lähdemme liikkeelle asiakkaittemme tarpeista ja tavoitteista. Käytämme osallistavia menetelmiä, eli tiimioppimisen työkaluja oppimisen edistämiseen. Emme harrasta kalvosulkeisia. Viimeisten 5 vuoden aikana olemme valmentaneet 200 yrittäjän alkua, yrittäjää, johtajaa sekä opettajaa yrittämisessä tai yrittäjämäisten taitojen omaksumisessa. Tässä muutamia referenssejä isommista organisaatioista, missä olemme käyneet. Jotta voit tutustua malliin tarkemmin, ota yhteyttä, niin järjestämme teille ilmaisen demon, jossa käymme tarkemmin läpi malliamme. Kuulemisiin.